Meidän aiheena oli lääkeaineiden määritys. Me oltiin tehty tämmöistä valkoista jauhetta, joka oletettavasti aspiriini, ja meidän nyt piti lähteä kadoliinin määrittämään sitä. Näitä määritystapoja on monia, mutta me käytettiin 3 niistä. Eli sulamispisteen määritystä, UV-vissiä ja IR-laitetta. Eli ensimmäinen tapa oli sulamispisteen määritys, joka me tehtiin tämmöisellä sulamispisteen määrityslaitteella, jossa kiinteä näyte blokkaa valon, ja sitten kun se näyte on muuttunut nesteeksi, niin se valo pääsee läpi siitä näytteestä, ja tämä tunnistin täällä toisessa päässä niin kuin mittaa sen lämpötilan, milloin se muuttuu nesteeksi. Toinen vaihtoehto on, että laittaa se näyte vesihauteeseen ja silmämääräisesti katsotaan lämpötilan noustessa, milloin se muuttuu nesteeksi. Toinen määritystapa on tämmöinen UV-vis, jossa tämmöisellä laitteella valkoinen valo hajotetaan spektriin, jonka jälkeen se laite mittaa absorbanssin tietyillä aallonpituuksilla. Kolmas tapa, mitä me käytettiin, oli tämmöinen IR-laite. Ja se laite lähettää infrapunavaloa näytteen läpi, jolloin tietyt aallonpituudet absorboituvat molekyylin liikeenergiaksi. Elikkä tuloksia. Aspiriinilla ei ole siis tarkkaa sulamispistettä, mutta sen taulukkoarvo on 128–135 astetta, ja me saatiin 120. Ja UV-laite piirsi 2 standardinäytteen avulla kuvaajan. Ja näistä arvoista voitiin muodostaa funktio, jonka avulla saatiin oman näytteen konsentraatio. Konsentraation avulla voitiin laskea oman näytteen ainemäärä, ja sitä verrattiin näytteen teoreettiseen ainemäärään. Sitten niiden suhteesta saatiin puhtausprosentti. Ja IR-spektrin kuvaajaa voidaan verrata standardikuvaajaan, joka on otettu varmasti aspiriinista. Tää on kuin heroiini.